Asia 11, asemakaava ja tonttia on muutos Linnanmaan kaupunginsaassa. Keskustelu, valtuutettu Sari Halonen. Kaikkihan on varmaan lukenut nämä tekstit hyvin ja muistutusten perusteella niin esitän tämän kaavan palauttamista valmisteluun näillä ehdoin, että tätä 8-kerroksista taloa madalletaan ympäristöön sopivaksi. Ja sitten toinen, että rakennukset sijoitetaan kauemmaksi liikenneympyrästä ja Kauppalinnan kadusta. Muita puheenvuoropyyntöjä ei ole. Keskustelu päättyy. Valtuutettu Halonen esitti, asia palautetaan, mutta sitä ei kannatettu, joten esitys raukeaa ja päätösesitys hyväksytään.